Moikka ja tervetuloa takaisin mun Tube-kanavalle. Tänään testataan, että onko 270 päivää dry age -kypsytystä liikaa lihalle. Eli tosiaan mä kävin tuossa Tammiston City Marketissa ihan muilla asioilla ja siinä samalla sitten pyöräytin siitä lihatiskin kautta ja heillä oli siis 270 päivää dry age -kypsynyttä lihaa heidän omasta kaapista, niin siinä tiskissä. Tämä maksaa 169 euroa kilo, eli nämä kaksi pienempientä palasta, niin on 38 euroa, jolloin tämä on kohtalaisen tyyristä tavaraa. Niin nyt herää se kysymys, että onko siinä niinku mitään, onko tuossa järkeä ylipäätään? Ja onko niinku järkeä kypsyttää niin pitkiä aikoja lihaa, niin kuin dry age -kypsyttää? Nyt mennään tuonne avotulelle laittaa nämä ihan suoraan tulella ja katsotaan, mitä siitä tulee, niin mennään tekemään. Ja tästä päästään vauhtiin tämän lihan kanssa. Kattokaa nyt, kun tämä on ihan tämmöistä niin kivikovaa. Ja ei se niin kuin, toi ei enää oikeastaan kauheasti lihalta edes näytä. Eli toi on niin kuin puhtaasti pelkkää sitä semmoista niin kuin dry age -kypsynyttä. Tai siis sanotaan, että vähän kuin, niin kuin pelkkää kuorta siitä dry age -lihasta söisi. Ja tosiaan mä käytän tässäkin, niin kuin kaikissa mun nykyisissä videoissa, niin suolakukkaa, koska se vaan toimii. Että niin kuin tässä kohtaa musta tuntui vähän turhat laittaa sitä, kun toi oli niin kivikova, että ne suolat vaan niin kuin putoo siitä pois todennäköisesti, kun sen laittaa tonne grilliin. Mutta mennään kuitenkin sytyttelemään se grilli. Eli tosiaan tässä nyt taas kerran voi sanoa, että torchi tällaisen grillin sytyttämiseen aivan ykköstuuli. Ei niinku parempaa ei voisi olla. Mutta mennään tosiaan tekemään niin, että vedetään se ihan suoralla tulella noi lihat sinne ja katsotaan, että kuinka pitkään niitä pitää olla. Mä käytän tässä nää nyt termapeniä, koska mun mielestä se on loistava tuuli. Mä sen justiinsa tuossa ostin, niin se on niinku tällaiseen tarkoitukseen todella hyvä. Haetaan semmoista niinku about 50 astetta, jonka jälkeen otetaan ne täältä suoraan tulet pois ja sit katsotaan, että mitä sieltä sisältä löytyy. Mut nyt mennään grillaan. Ja tässä kohtaa tosiaan näiden lihojen sisälämpö oli 50 astetta, niin päästään katsoa, että mitä sieltä sisältä löytyy. Toi niinku, se ei edelleenkään näytä kauhean houkuttelevalta, mutta katsotaan. Ja niin kuin näkyy, niin toi on, tää on todella mielenkiintoista. Aivan tuommoista kivikovaa ja omituisen näköistä sisältä, vaikka se oli aivan varmasti tarpeeksi kypsää. Nyt mennään maistamaan. No niin, nyt päästään maistamaan ja pakko sanoa, että tämä näyttää kyllä niin jotenkin. Tämä on ehkä vähän tämmöistä kuivalihan tyylistä. Tämä oli kuitenkin, siis mä mittasin tuossa noin äsken tuolla termapenillä ennen kuin mä leikkasin auki, ja tämä oli 55 asteinen. Ja tämä niinku näyttää käytännössä edelleen raalta. Eli mä tökin vielä moneen kohtaan oikein, että mä niinku saan varmasti sen, ettei se jää mitenkään niinku ihan oikeasti raaaksi. Mutta testataan nyt, että tämä on ihan tämmöistä kivikovaa tämä liha. Ehkä tämmöistä niinku just niinku, sama juttu kuin suolataan jotain iberikoa tai vastaavaa tämmöistä, niin saman tyylistä, että ehkä niinku pitäisi leikata jotenkin aivan todella ohkaisiksi siivuiksi. Tämä olisi varmaan ihan loistavaa. Kyllä mä oon niinku kuolaa kavalu. Testataan, eli 270 päivää dry age -kypsytettyä tämmönen niinku todennäköisesti aika pieni file, että siitä ei ole kauhean iso palaa saatu näitä pihvejä, niin testataan. Pakko sanoa, että tää on niinku hyvää. Ei tää niinku lihaa ole, mutta niinku, tai siis sanotaan, että tää ei ole semmonen enää niinku pihvi. Mut
erittäin hyvää. Tässä on ihan semmoinen niin kuivaliha meininki. Ja maistuu todella vahva se niin kuin dry age. Et se on niin kuin se päällimmäinen maku, mitä tästä saa, on se dry age maku. Ja ei tässä nyt kauheasti muuta enää olekaan. Tosi semmoinen niin kuin stydi umamin maku ja kaikkea. Et niin kuin, mä tykkään. Nyt pakko sanoa, vaikka ei tää niin kuin pihviä enää ole. Mutta tykkään silti. Ja tosiaan siis erittäin hyvä liha. Siinä ei ole sitä semmoista, mitä joskus dry ageissa tulee, semmoinen todella niinku pistävä ja tymäkkä se maku. Niin tässä ei ole sitä, vaan se on aika semmoinen niinku lempeä, tosi voimakas, mutta niinku lempeä se dry age maku. Joten niinku, tässä on kyllä, niinku, mä väittäisin, että tässä on about kaikki onnistunut todella hyvin. Mulla on itsellä menossa tuolla nyt semmoinen kokeilu, että otetaan kuukauden välein fileestä yksi pihvi aina irti. Ja mä toivon, että mä pääsen sinne about vuoteen asti sen kanssa siellä dry ageissa. Niin katsotaan, että missä kohtaa se niinku muuttuu semmoisesta niinku pihvilihasta tämmöiseksi niinku, tämmöiseksi niinku beef jerky -tyyppiseksi niin kokemukseksi. Mutta loistava testi, eipä siinä ihmeempää. Käykää, jos satutte sielläpäin käymään, niin siellä oli pari pakettia oli vielä hyllyssä, että käykää nyt ihmeessä. On tää niinku kokeilemisen arvosta. Et varsinkin semmoisille HC dry age -ihmisille, niin ehdottomasti testii tämä liha. Mutta nyt pidemmittä puheitta, niin pistäkää kanava tilaukseen, tykätkää tästä videosta ja me nähdään seuraavaan videoon.